Moikka Jenna! Siis tässä on meidän Maskun seurakunnan ylpeys. Kato tänne. Edi! Tällä me selvitään koko yö. Me ollaan oltu täällä vasta pari tuntia. 1 000 000 tuntia! Tää on siis ihan hirveetä. Hypitään täällä näin. Tää on pieni viidakko täällä näin. Me ei tiedetä mitä me tehdään. Mikä viidakko? Saako täällä kuvata? Saanko täällä kuvata? Eli siis me ollaan nyt vaarallisella salavyöhykkeellä. Jani Hietala Pohjan seurakunnasta. Ahaa, sieltä. Ja mikä saisit sut tulee tai lähteä tänne mukaan tähän suuren kristilliseen tapahtumaan, gospel-tapahtumaan? No, meidän seurakunta järjesti tän ja halusin tulla kuulemaan sanaa. No niin, hienoa. Se on oikein hyvä syy tulla tänne. Anitra. Minä olen Anitra. Mynämäeltä. Jade. Sinituuli. Bella. Ja totta kaikki siis Mynämäeltä vai? Joo. Okei. Naapurista melkein. Meitäkin kauempaa. Mutta siis sitten tässä on, että mikä sai teidät tulemaan tänne festarille? No. Kiinnostus. Joo. Täällä on skillet. Okei. Oletteko ollut ennen täällä Matrixista? Ei. Kaikki eka kerran. Joo. No niin, eli meillä on täällä pari nuorta tyttöä haastateltavana. Mistä seurakunnasta? Ylöjärveltä. Ylöjärveltä, okei. Keitä he on? No meillä tässä näin. Niin, mikä teidän nimet? Heini. Anna. Okei, Heini ja Anna. No tässä olisi ensimmäinen kysymys. No mikä sai ylipäätään teidät lähtemään tähän suuren kristillisen tapahtumaan? Kuultiin edellisvuonna olleesta, että tää on ihan uskomaton sanan tapahtuma, että täällä on niin paljon nuoria samalla mielellä, samalla asenteella ja kaikki on niin kuin Jumalan mielessä ristikaulassa. Että oli ihan pakko kokea tää itsekin. Ollaan kumpikin ensimmäistä vuotta. Me ollaan Kaisa ja Veermi Suikki, sisältöiset siis, jotka on Atlantista. Mikä sai teidät lähtemään tänne festareille? Ensinnäkin me ollaan Terhi on 4. kertaa ja minä on 3. kertaa ja loistavat bändit ja sitten tää siis tunnelma. Joo, tää on niin kotoinen ja tällainen, vaikka tää on järjettävän iso tapahtuma, mutta niinku tää tuntee oikeesti uskotaan. Niin, tää on meidän perinne. Ville Turusta. Mikä sai lähtemään festareille? Alun perin isoveli pakotti vuonna 1998, sen jälkeen en ole ollut kuin pari vuotta pois festareilta. Ja niin mistä te ootte? Ylöjärveen! Hyvä! Nyt voi taputtaa. Ja sitten mikä sai teidät lähtemään tänne suureen kristilliseen tapahtumaan tänne festareille? No siis mä lähdin vaan viettää laatuaikaa kavereiden kanssa. Siellä vaan oli niin makea mennä viime vuonna. Eli sä oot ekaa kertaa Ekaa kertaa. ja toista kertaa vai? Kyllä. No niin. Siellä on vanha konkerin. Action, joo. Eli että mistä te ootte ja keitä te ootte? Utsualta. Sieltä Me on Eemeli. me on Niko. Eli te olette tultu ihan toisesta Aivan. päästä. Siis, Sieltä kaukaa. Joo, en ole ikinä varmaan edes käynyt. En oo käynyt. Okei. Raahessa on käynyt. Joo, Se on no mikä kauin sai paikka. teidät tulemaan tänne? Musiikin kuuntelu sun muut. Niin, okei. Heippa Tirallaa. Kukas olet ja mistä tulet? Mä oon Maria ja mä tulen Turusta ja oon täällä töissä. Okei, minkä takia tulit tänne töihin ja muuta? Täällä on kivaa. Okei. Hyvä meininki. Näin siinä käy. Tuolla on Kati ja Hessu. Mitä täällä lonnitaan? Täällä on Maskun seurakunnalla. Voit lähettää terkkuja. Terveisiä Maskun seurakunnalle. Tämä on hämmentävää vai mitä? Thumbs up! Thumbs up. Koska me lähdettiin? En mä tiedä. Pysy paikalla. Pysy paikalla nyt. Kiitos. Mitäs Jeesus? Mitä mieltä sä oot Jeesuksesta? No se oli hyvä mies. No mitä usko merkitsee sulle? No usko ei ole kauhean kauan mulle merkinnyt oikeastaan mitään. Mä en aluksi tiennyt, kun mä tulin seurakunnan
Riparille ja Isoseksi, että mitä se usko on. Isoisän kuoleman jälkeen mä rupesin ehkä miettimään niitä asioita jonkun verran ja sitten mä jossain vaiheessa tajusin, että tää on mun juttu. Usko on... Se on mulle tärkeää, se on piilossa välillä, mutta se on silti mun sisällä, vaikka mä tuossa sitä julki välttämättä ihan. Hei, näytäänkö mä yhtään nyt silleen paremmalta? Nyt näyttää hyvältä. Okay. Eli Saarna-videoon kysymyksiä, haastattelu. Henna haastattelee Mariana. Mä oon Masku seurakunnasta, moi. Hei, olen Henna, tässä on Mariana. Mä oon Mariana. No niin. No, kuules Mariana. Kerro. Mikä se olisi lähtemään tänne Festarille? No siis tässä yhdistetään työ ja huvit. Siis kato, majoitusvalvoja. Sen huomaa näistä. Katso, silmäpussit, majoitusvalvoja. No niin, asiaan. Eli siis tosiaan, että ajattelin, että varmaan hyviä bändejä hyvää menoa. Jos et olisi tullut niinku töihin, olisiko tullut tänne silti? No siis riippuen rahatilanteesta maksaa tietenkin, mutta siis kyllä mä luulen, että jos mä olisin rahaa saanut, niin joo, koska hyviä bändejä tai en mä niitä hirveästi tunne, mutta kuitenkin. Ja sitten hyvä mennä vähän niin kuin oli tuolla Vappukospelissakin, niin hyvin menee. Pietarin katse on vedessä, aallassa, jotka ovat korkeat. Kello on 9:30. Hänen voimiaan suurempi, valmiina tietämään hänet otteeseensa, ottamaan omakseen. Mutta Pietari huutaa tuulten ja aaltojen keskeltä Herraa. Herra, pelasta minut. Mut kuitenkin siis vaan esimerkiksi maapallon päällä. Siis siis on niinku yksi ihminen maan päällä, joka pitää liikkua. Onko se Suomi? Joo. Siellä pitäisi olla sydän. Ja on silleen, että no, tää oli tässä. Ei kannata meikatakaan. Se kattoo äitiä, nimenomaan. Epäreilua, kun 17-vuotias poika kattoo itse 17-vuotis syntymäpäivänä peilistä silleen, että Jani, osaat sä tän? Epäreilua, toisella on vielä mahdollisuus kehittyä. Onko hyvää? Mitä te oikeesti olette ajatellut? Siis meillä on ne kysymykset. Jenna, kysymykset. Minulla on täällä kysymyksiä. Joo. Eli ensin silleen, että kerro itsestäsi, kuka olet, mitä teet. Helppo. Mikko Vaismaa, stand-up-koomikko. Joo, okei. Ja mistä tulet? Tulen Jyväskylästä. Jyväskylästä, sieltä kaukaa. Okei, no mitä kautta sä tulit niin kun seurakuntaan, tai silleen, niin kun missä merkeissä sä oot alkanut? Mä tulin seurakuntaan oikeastaan alunperin mun ajatusmaailmani muodostui kristilliseksi sen takia, että olen uskovasta kodista kasvanut ja en missään vaiheessa oikeastaan ole tullaispoikana pyörinytkään, että suoraan sitten lapsuudesta nuorten toimintaan seurakuntaan. Tylsä tarina. No mun mielestä se on monen hieno kuitenkin. Ihan metka. Niin, ihan metka. Mikä on parasta tässä sun työssä? Parasta työssä on tietysti se, että se pääsee tekemään sitä yleisön kanssa. Eli me yleisön kanssa tehdään yhdessä se esitys. Yleisö on mukana, yleisö elää tilanteessa mukana. Ne on kaikista mahtavimpia tilanteita, että huomaa, että me tehtiin tämä yleisön kanssa yhdessä. Ja tietysti aina kivan esityksen jälkeen on kiva olla, se on varmaan parasta. Ja sitten erilaiset tilanteet, että kun saa esiintyä niin monenlaisissa tilaisuuksissa, niin sen mä laittaisin tähän samaan parasta listaan. Okei, no sitten vielä, että mikä on ollut tähän mennessä parasta tässä festareissa? Tähän mennessä parasta festareissa on ollut tunnelma teatteri lava. No entä haluat sä, tai mitä terveisiä jos haluat, niin viestittää Maskun nuorille? Haluan viestittää Maskun nuorille, vaikka asutte Maskussa, niin teilläkin on toivoa.
Kiitos. Täällä on HK Areena. Siellä on... Mariana. Hei joo, hei täällä on niinku nää niinku gospel-tapahtuma, tää maatanäköiset festarit. Busseja aika hemskatisti. Täällä on aika paljon tosiaan, tuolla oli messukeskus, missä me tosiaan haastateltiin just äsken Mikko Vaismaan tätä, että mun tunnelmat on ainakin korkealle, en tiedä teidän muita. Tosi jännä, tosi mielenkiintoinen. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista mä sanon. Ja siis nyt me saadaan mennä sisälle. Näytä sit vielä kerran, miten sä aiot huomenna sen eturivissä olla ennen muita kakaria. Tee Batmanit. Sari on meitä vanhempi oikeesti. Ai niin, Batman. Sari on oikeesti, se on oikeesti vanha. Ole, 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 ole. Sari on siis oikeesti tosi vanha. Sari on oikeesti tosi vanha. Se on vähän tommonen. Tosi vanha. Mitä? Sitten kun sä katsot tän videon, niin me ei ehkä olla täällä enää. Voi olla, me ollaan festareilla. Voi olla, että ollaan festareilla. Mutta oikeesti tilanne on hirveän vakava ja me tarvitaan nyt heti apua. Et heti kun sä näet tän videon, mikä on siis luultavasti ehkä sunnuntaina. Ääntä vähän lisää. Mä otan taikalaatikosta 3 elementtikorttia. Ne on englannin kielellä, mutta ehkä nyt ymmärrätte, kun niissä on kuvia. Kuvia! Pitää valita yksi niistä. Mä tiedän ennalta, minkä te tuutte valitsemaan. Joo. Mutta valitkaa nyt toki vaan. Samahan se on. Mä otan tän Örtin. Se on Skört. Ootko ihan varma? Joo. Ootko tosissaan? Joo. Käydään ympäristökortti. Ja huomaa, että se on ainut kortti, jonka selän takana oli merkintä. Hyvin valittu. Kiitos. Haluttaisiin kiittää tästä viikonlopusta. Kiitos. Kiitos. Meidän ystävämme Tero ja Ville. Ville on nyt kameran takana. Toivottavasti näemme teitäkin ensi vuonna, tätä videon katselijoita täällä maata näkyvissä festareilla. Niin, ja sitten siinä vielä semmonen, että toivottavasti te nukuitte hyvin. Me emme hirveästi nukkuneet. Me emme nukkuneet. Kiitos oikein paljon!